No niin. Orange Bubblegum. Tää on rajoitettu painos. Olisiko näitä sitten useampia ja taas 14 esimerkiksi tässä sarjassa. Switchi se on taas, nyt ei ole niitä tietoja niin helposti saatavilla, mutta samalta näyttää 160 milligrammaa kofeiinia ja sokeria on kyselty, se on 20 grammaa. Joo, no niin. No kieltämättä semmoinen purkka, henkinen tunnelma. Ehkä se appelsiinikin siinä vähän vaikea sanoa. Enemmän semmoinen purukumi, aika makea. Täytyy sanoa, että usein suurin osa näistä kyllä on ollut omaa makuun vähän turhan makeita, mutta ihan maistuva, mutta toisaalta ällättävä. Hauska maku kuitenkin. Ehkä erikoisuudestaan lisäpisteet ja yhteensä 4/5.